Niin. Nyt ollaan täällä majoituspisteessä ja täällä on kaikki muut on mennyt melkein hukkumaan. Me ollaan täällä Maruksen kanssa pesty lihat kaikki ja vakuumoitu ja nyt ne on täällä osittain jo vakuumissa. Ai. Vielä on sisäelimet laittamatta, mutta siihen mennään seuraavana. Kello on pian 10. Eli kyllä siellä aika paljon oli hommaa vielä sen lihoiksi laittamisen jälkeen ja sitten me pestiin ne ja me päästettiin nuo muut nukkumaan, kun ne on vähän vähemmän nukkunut kuin me viime yönä, mutta täällä on tämmönen plus, katoin kellosta, että plus 30 melkein, 27 lämmintä. Nyt pitää vasta itsekin nukkua kohta ja pari kolme tuntia saisi nukuttua ja sitten mennään tuonne. Tai tehdään ruokaa ennen sitä ja sitten lähdetään iltarennolle ja sitten taas tehdään lintuja ja on siinä hommaa vaan nimittäin. On siinä, oi, huonompi mies olisi kaatunut. On siinä hommaa vaan nimittäin vielä ennen kuin se on tuolla vakuumissa nuo lihat, että ei täällä kyllä yhtään ylimääräistä aikaa jää siihen, että voisi niin jotenkin hengailla tässä, että koko ajan mennään tai yritetään nukkua ja sitten ollaan mettällä ja pannaan lintuja palasiksi ja vakuumoidaan ja niin edespäin, että on tiukkaa. Tästä pitää nimittäin nauttia tämmöisestä. Nyt mennään jatkamaan sitten nukkumaan ja syömään. Ja ei missä. Mua säikäri oikein. No niin, mennään. Mitäs sitten? Sisäelimet. No nyt ei tullut pätkää sitten mistään ruoanlaitosta ja muuta, kun syötiin vain nukuttiin. Ja nyt on sitten iltalento. Kiva semmoinen 27 lämmintä. Onneksi tuulee vähän se, mutta kyllä täällä on lämmin. Kiva mennä tuonne hikitelttaan makaamaan. Mutta tässä on ollut ainakin pirusti käynyt syömässä sekä kyyhkyjä että hanhia. Ja tähän ja yksi tuohon väliin. Niin. Näin jään tähän. Näin kun tähän silloin. Joo, kaksikin väliin. Joo, mennään samaan järjestykseen. Kolkku huntinghan se oli. Kolkku hunting jää tähän kolkun sitten. Kolkun munat. Aivan oikein. Niinpä se onkin. Joo, että kai se joku pitää olla juttu. Sieltä se on, kato kaikki nämä legendat. Nämä on niitä, mitkä ei nukkunut ollenkaan. Ne on ollut sikajahdissa ja hanhijahdissa ja on muuten energistä väkeä. On. Tää on hengiltä, niin 10 saadaan, niin hyvä tytti tälle illalla. Kato, melkein meni selälle. Se on vissiin ideakin. Se on missä. Pakollinen paha. Ja nyt otetaan pikku sosasola. Niin, ruvetaan ihmettelemään. Ai miten täällä onkin muuten lämmin nyt täällä alla. Oh. On muuten mukava. No niin, jahti alkaa. Tuo aivan kopiksi. Mitä se on? Kyyhkyjä. Näin piiloudutaan. Tämä on riittävä taso. Kyllä on ihanan lämmin täällä hikipussissa. On. Ai että. Tää juo paljon. Kyllä kannatti lähteä. Nyt alkaa tulemaan hanhia kohta. Samassa kuin puitten välissä. Kuuntelkö? Jätskiä. Ja vanha biisi vielä. Niin. Se käy tuossa nylkypojan pihassa. Ajasko se tähän?
Ei se käy tässä nyrkyvajan pihassa. Jäätelöauto? Niin. Ai että ois hyvä. Oo kuule, tullu on vanhoihin ukkoihin vipiinä, kun jätskiauto täräyttää joskus siin pihaan, kun ollaan lintuja siivoamassa tai jotain. Miksi ei menty sen vesisuihku alle passiin? Perunahan ei tarvi vettä kuin keittää. On ollut kuule viileitä. Pitääkö meidänkin teemme hommata sorsaruukinolle tällaiset blindit ja pureetahan ne lava? Joo! Puretaan kaikki pois mitä on tehty sinne ja mennään blindiin makaamaan. Aha! Kaksi hanhea. Do not sleep in the blind. Joo. Do not use a heater in the blind. Se on hyvä. Kaasu tohoo tuonne jalakon jälkeen. Köllettä koko päivä. Uskomatonta kuin se onkin. Niin, ei jaksa maata koko päivä. Ei jaksa maata. Taas. No, kuulokko me oltais kämpilavaa ja syöty hyvin. Niin, saunottuja. Ai jäi, pikkupäissään. Ja... Niin, kesäiltana. Ensimmäinen jo kahtelis taksin numeroa. Niin, että mikäs, mikäs se täällä onkaan se lähin soittoruokala. Mitä vielä nukkumaan oikein sanoa. Kameraa mä yritän osua. Ja se muutakaan nyt on suojelumetsästys. Tulkaa tänne vähän suojellaan teitä. Annetaan. Suojatulta annetaan vähän. Eikö tää just ole se niinku toivottu päämäärä tällä suojelumetsästyksellä? Että ne ei tuu niitä? Joo. Me ollaan onnistuttu siis. Ilmeisesti. Ja nyt tuolla on hei parikin. Ei oo, mutta kun... menee tuonne päin. Joo, se ei sun kunnan siinä elää liikkuu. Palveluksessa. Mukava, kun tulis kivittää mua ja toiselle pitää vaan mitä opas ei tekisi. Asiakkaiden viihtyvyyden vuoksi. Niin. On kivitettävänä ja aurinkovarjona ja... Nyt on jo lähellä. Tähän aika tarkasti heitä. Joo, paremmin mä heitän kuin ammu. Olisiko siellä hanhia? No, niitäkö me tultiin tänne hakemaan? Niin, no nyt päästiin taas niinku hommiin. Nehän on kuule haikarroita koko porukka. Kun... On nyt hiljaa, ne on hanhia. Niin. Kunhan on siihen pilliin nyt vaan. Niitä ollaan edes vähän mukana. Niin oli jotain parempaa tekemistä tänään. Kyllä ne tulee vielä. Minä en ainakaan lähde mihinkään täältä. Onneksi suurimmat paineet on näköjään pois, kun ei paukkunut ihan. Ei jaksa, jos kyykkynen alun, ei jaksa nousta tää ylös ollenkaan sen takia. Teemuhan tekee tuota tahallansa, kun mulla on jotenkin varismettelu, niin se sanoo korppi. Se joukkaan, niin sitten jää ampumatta sen takia. Se sanoo, että se luuli niin. No kun ainut keino päästä ampumaan ne noita. Niin kato, se sekunnin ajan mietit, että oliko se korppi. Nyt kuule rapamahan piilohoita. Miltä näyttää? Viis. Vähintään. Ne vaan lensi ja poistu paikalta. Se olisi ollut ihan hollilla tossa suoraan mielen päällä. Niin oli. Ajattelin, että jos ne nyt yhden kiekan ottuu alaspäin. No niin, olisi luullut. Joo, mutta ne vaan kerran lensi yli. Ei kukaan olettanut, että... Ei ne kyllä mitään varoittanutkaan. Ei. Ne vaan ei tullut. Ei ne niinku peljästynytkään. Ei. Ei tehnyt vaan hernettä mieli. Ohra päivä.
Voisi olla teilläkin. Kyllä ohrapiirtelö maistuu. No, odotellaan seuraavia. Ota nyt vähän säkin herneihin. Se on nuo kamera. Se on huomattu niin ennemminkin. Niin kun tuodaan paikalle, niin sitten on. Silloin mikä onnistuu. Joo, se on just näin. Katoahan mikä sieltä tulloo mereltä. Parvihan se sieltä. Ja tänne. Tänne. No vielä kerran, panka nyt pyssyihin. Ja ammutaan heti, kun ne tulee. Niin oli se yksi mahdollisuus sitä rääpästä. Niin tuosta reunasta ei tullut kahta. Kun ei kaikki yllättyy. Tässä olisi niinku tuonne oikealle puolelle ollut mitään. Mitä sinut väliä? Joku vaan ampunut jotakin. Niin. Kun ei uskalla ampua, kun ei annettu lupaa. Niin, se on totta. Kyllä näytti, että kun ne... Niin. Niin oli, taas näytti niin monta kertaa. Niin, nimenomaan. Mutta jotakin ne taas niinku epäillä, kun ei ne tullut niinku... Mulla ei ollut mitään tässä päällä, kun se parvi on tuossa. Mulla on kyllä tää laukku auki ja täällä on pepsipurkkiä ja kaikkia. No niin, tein jo takia. Jahti on pätynyt. Yksi kyyhky. Onhan niitä kolme. Minä ammuin yhden, sinä yhden. Kolme. Pitääkö siitä somekuvaa melkein pitää ottaa tuosta? Hanhiahdissa. Kolme yhkyä. Tyhjät käät levällään se kuvassa. Siinä voi kirjoittaa kuva tekstiksi jakt, r, jakt. No niin, jahti oli jahti, eikö niin? Mitä se oli ruotsiksi? Jakt, r, jakt. Niin, justiinsa. Yks meni suomeksi. Joo, suomeksi. Ei ollut kauhea. Kauhea. Tämä oli historian niinku huonoin niinkö. No melkein. Kyllä se menee sinne kärkkikastiin. Hyvä, että kamerat mukana. Se on tyypillistä. Mutta on huomenna sitten aamulla. Huomenna sitten. Te lähdette sikajahtiin taas. Jollekin tässä pitäisi kostaa. Joo, sikajahtiin. Se kuulostaa hyvältä. Me lähdetään kämpille päin sitten. Mihin se meidän Juuso on? Tuossa käymään täällä, direktööri. Kato, kun kaikella kato on tarkoitus ja mä että pitäähän mun tuoda, kun me tullaan tänne nyt vieraaksi, niin tuota lippi sulle ja sitten kun sä tiedät, että mulla on näitä sanontoja joitakin tullut ihan sattumalta, niin voisin tuonut on mikä voi mennä pieleen lippikseen. Mut ei ollut mitään muuta kuin, että ei tullut meidän passiin lippiksiä ja mä ajattelin, että tää on varmaan turha tähän reissuun, mutta ei muuten ollutkaan. Ei ollut. Ei tullut meidän passiin tänään. Ole hyvä. Mä ajattelin, että voi vitsi, kun ei ollut muuta, mutta tää se on, toimii. Tää on pirun hyvä. Kyllä. Tää pitää laittaa tuonne mun vakiblindiin, kato. Niin. Voi sitten aina
aamun jälkeen. Joo, ei tuu. Laittaa hiljakseen päälle. Hanhijahdissahan tämähän on vähän niinku harvinaisempi. On. Ja kyllähän meille passiin tuli siis. Tuli. Ei vaan ammuttu. Hollejakin oli, mutta... Mut sitten vielä huomenna aamuna on viimeinen rytistys. Tullaan. Eiks niin? Moneenkaan lähtö taas. Sama. Kolmelta. Hmm. Ai että ihanaa. Tää ammutaan enemmän kuin täältä. Kyllä. Nyt me tämän saadaan ampua tuplat enemmän kuin ei sattu tänään mitään. Hmm. Eiks niin? Totta kai. Kyllä. Hyvä juttu. Yritetään. Seuraavalle videolle.